videossa näytämme, miten teet peruskatteen. Kata ensin pääruokalautanen. Seuraavaksi aseta aterimet pääruualle. Laita haarukka vasemmalle puolelle ja veitsi oikealle puolelle terä lautaseen päin. Jos sinulla on alkuruoaksi keitto, aseta lusikka veitsen viereen oikealle puolelle. Jos sinulla on alkuruoaksi esimerkiksi salaatti, aseta sille aterimet uloimmaksi pääaterimien viereen. Aloita ateriointi aina ulkoa sisäänpäin. Aseta leipälautanen vasempaan yläkulmaan ja laita leipää varten voiveitsi. Jälkiruoalle tarvitsat lusikan ja haarukan tai jälkiruoasta riippuen vain toisen. Ne asetetaan lautasen yläpuolelle niin, että lusikan varsi osoittaa oikealle ja haarukan varsi vasemmalle. Viimeiseksi aseta juomalasi oikeaan yläkulmaan. Viimeistele kattaus kauniisti taitetulla servetillä. Tässä on valmis peruskatteen malli, mutta juhlia varten kattaukseen voi käyttää luovuutta värien ja koristeiden suhteen. Kun taittelet piukkaa, avaa servetti puoliksi. Taittele noin 2 sentin paksuista haitaria noin puoleen väliin asti. Käännä haitari liinan alapuolelle. Sen jälkeen taita liina puoliksi haitarin suuntaisesti. Taita liinasta kolmio. Ylijäävästä palasta tulee viuhkan jalka.